Rasismi on normalisoitu, päätösjakso. Mä käyn ensin pikkusen recappia aiemmista jaksoista, pari mikä jäi mulle mieleen, ja sen jälkeen menen tähän varsinaiseen lopulliseen asiaan. Jos ei kiinnosta kertaus, niin hyppää seuraavan kappaleen jakoon. Todellakin tämä Iisakin kirkko itsellä on ollut rasismin tutkimusta pohdiskelua. Yritystä kysyä multa itseltäni asioita, joita mä en ymmärrä rasismista ja koittaa löytää niihin lähteitä. Muutama näistä ei erityisesti mieleen. No ensimmäinen oli tietenkin tämä rasismi on bisnestä. Ja no siis mä sain heilutella iso setelinippua. Ja siis kyllä nämä on $1 seteleitä. Eli tämän koko pinon arvo taitaa olla joku 40. Se siitä miljonäärivisioista. Mutta koska mä oon itse yrittäjä, mä oon sijoittaja, kapitalisti sika kansankielellä, niin mua kiinnostaa se, mitä rahalla tehdään. Mä uskon, että markkinatalous pystyy ratkaisemaan moniakin ongelmia, jos siinä on selkeät pelisäännöt, mitä haetaan. Jos sanotaan, että tämä ongelma pitää ratkaista, tämä on tavoite ja sitä hankitaan parhaan palvelun tarjoaja voittakoon, niin se olisi hyvä. Mutta nämä kaikki pelisäännöt on unohdettu tässä, kun tehdään rasismin vastaista bisnestä. Se, että me teemme rasismia vastaan, huudamme siitä kovimmin, niin siinä menee se raha. Sen sijaan, kun pitäisi välittää sitä lopputuloksesta, ja koska me ei välitä lopputuloksesta, eikä anneta sille markkinataloudelle tilaisuutta ratkaista tätä ongelmaa, niin sitä on käytännössä pahennettu. Ja näin markkinatalouden kannattajana, niin mun mielestä se on aika ikävä juttu. Rasismi ja uskonnon suhde oli se, sehän oli hyvin lyhyt jakso, mutta se perusasia mulla painaa tosi paljon mieltä, koska joko meidän pitää yhdessä päättää, että rasismi on väärin myös uskonnon tekosyllä, tai sitten jatkaa tätä mallia, jossa rasismi on väärin, mutta rasismin nimessä niin ei myöskään saa kritisoida uskontoa, ja uskonnot saa sen varjolla tehdä mitä huvittaa. Tämä on ratkaisematon ongelma, joka on sellainen, mikä on pakko ratkaista, jos me oikeasti väitetään välittävämme rasismista. Ja sitten oli tämä rasismi on valetta, ja se herätti paljon enemmän mielenkiintoa kuin mä olisin osannut ajatella, mutta olisi pitänyt ajatella pidemmälle. Totuus. Se on jollainen klassinen filosofinen konsepti. Ei nyt puhu matemaattisesta totuudesta, vaan ehkäpä tällaisesta inhimillisestä totuudesta enemmän. Jos nyt pitää ottaa joku kurantti esimerkki, otetaan sitten saman tien räväkkä versio. Jordan Peterson, hän on sanonut, että yhtenä elämän ohjeena, että kerro totuus tai älä ainakaan valehtele. Mut kun me puhutaan ilmiöstä niin kuin rasismi, niin me tiedetään, että totuus voi olla paha juttu. Eli meillä tulee se totuus ja hyvyys, jotka on keskenään eri linjalla. Tai meidän täytyy todella kovasti etsiä tapa saada ne siihen samaan paikkaan mahtumaan, samaan aiheeseen. Ja tämä on haastava juttu, tähän ei ole yhtä vastausta. Ja juuri tällaiset asiat on ne, jotka tekee meille kaikkein parasta ihmisiä, koska se pakottaa ajattelemaan hyväksymään, että ei ole yhtä universaalia totuutta, yhtä universaalia ratkaisua siihen. Ja sellaiset aiheet on meille tärkeitä. Mutta viimeiseen pääaiheeseen. Eräs kommentoijakin jo aiemmassa videossa totesi, että rasismi on normalisoitu. Viittasi hän sillä siihen, että rasismitermiä, sitä on laajennettu tarkoittaa melkein mitä tahansa. Ja siinä mennään tähän klassiseen, kun kaikki on rasismia, mikään ei ole rasismia. Mä itse haluan lähestyä tätä asiaa, rasismin normalisointia, yhden kurantin esimerkin kautta. Silloin kun mä kuvasin tätä videosarjaa, ei ollut vielä tapahtunut tämän syksyn terroristijärjestö Hamasin hyökkäystä Israelin sekä Israelin varsin kovaa vastahyökkäystä sitten tuonne Gazan alueelle. Ja en voinut sitä käyttää aiemmissa videoissa esimerkkinä, mutta mä lainaan tästä koko ilmiöstä yhden ja vain yhden kulman. Se ei ole mun kannanottoni siihen koko tapahtumaketjuun. Jos me halutaan siitä puhua, niin sitä puhutaan sitten aivan erikseen ja pidemmin. Mutta se on yksi ilmiö, joka me kaikki on nähty ja joka me tunnetaan. Ja se on niin globaali, että se toimii hyvänä esimerkkinä. Ja se on suhtautuminen israelilaisiin, israelilaistaustaisiin. Me tiedetään Suomessakin tapauksia, että israelilaistaustaista henkilöä, niin niitä on uhkailtu, ei ole voinut mennä kouluun tämän perheensä taustan vuoksi. Me tiedetään tällaisia esimerkkejä maailmalta, eikä ainoastaan länsimaista. Länsimaissa meillä on tullut yrityksiä, erilaisia oppimisyhteisöjä siinä vastaan, mutta meillä on tullut esimerkkejä myöskin idästä ja globaalista etelästä. Eli tämä on todellakin hyvin globaali ilmiö, nuiva suhtautuminen israelilaistaustaisiin. Mutta se pointti ei ole edes tämä ikävä ilmiö, vaan se, miten siinä on suhtauduttu. Ja hyvin paljon länsimaissakin on tullut puheenvuoroja, jossa on osoitettu hyväksyntää tälle, ja pahimmillaan jopa syyllistetty uhria siitä, että no mitäs, äitisi syntyi Israelissa, oma vikasi, hiukan karrikoinen. Ja tämä on se ongelma. Me normalisoidaan yksi rasismivuoto. Henkilö ei voi millään lailla valita sitä, missä hän tai hänen perheensä on syntynyt.
Ja kun huomioidaan, että tämä kohdistuu hyvin lavealti, sulla voi olla israelilainen, joka kannattaa siirtokuntia ja Netanjahua ja hirveän kovaa aseistautumista Gaasan alueella. Sulla voi olla israelilaistaustan, joka ei ole juutalainen, vihaa Netanjahua ja vaatii siirtokuntia lopetettavaksi, on vaatii, että pitkän aikaa on kaikki sen saman vihan uhrina. Eli tässä ei ole kysymys siitä, että olisi erimielisyyttä, vaan ihan puhtaasti etnisen taustan pohjalta. Ja se on todella huolestuttavaa, koska kun me yhdellä näin isolla, näin lavealla esimerkillä todetaan niin kuin käytännössä, että rasismi on muuten tosi paha juttu, paitsi jos. Ja siinä kohtaa me jätetään tämä esimerkki pöydälle hautumaan. Kuka tahansa voi vuosien jälkeenkin kaivaa videoklippejä, muita todisteita, tekstiä, kuvaa, ääntä, kaikenlaista osoittaakseen, että hei, mitä sä siellä koitat puhua rasismia vastaan, kun itse olet sanonut näin muutama vuosi sitten. Ja kaikki tämä jää ikuiseksi arveksi ja ikuiseksi keppihevoseksi, joka tulee vaikeuttamaan rasismin vastaan toimimista, kun me yhdessä kohtaa sanotaan, että vähän voitaisiin normalisoida tämä rasismi. Ja ei se ole normaalia. Ei se ole hyväksyttävä. Okei, normaali jälleen monitulkintainen sana. Psykologisesti tuota voisi kaivaa monellakin kulmalla. Mutta mä oon luvannut, että näissä on positiivinen loppukaneetti itselleni pitkälti, ja otetaan se tähänkin. On sanottu, että tällä hetkellä Israelin alueen kriisin ratkaiseminen, rauhan tekeminen on vaikeampaa kuin koskaan. Mä itse asiassa opponoin tätä. Mun mielestä tämä asia on nyt pinnalla. Nyt mä tietenkin lähestyn ensisijaisesti tästä, miten suhtaudutaan israelilaistaustaisiin. Minkälaisia mielipiteitä huudetaan tuolla kaduilla? Minkälaisia kannanot ne on? Ja nyt, koska tämä on globaali ilmiö, niin kukaan meistä ei voi sulkea silmäänsä, että ei mennyt tästä kirjoittaa, että ruvetaan suutisoimaan jotain muita juttuja, unohdetaan tämä asia. Ei tätä voi nyt unohtaa, tämä on pinnalla. Ja kun se on pinnalla, se tarkoittaa, että meillä on poikkeuksellisen suuri intressi tehdä jotain. Meillä on poliittista kysyntää sille, meillä on inhimillistä, yhteiskunnallista kysyntää. Tämä aihe on nyt pinnalla ja hyvin moni on nähnyt nyt ensi kertaa läheltä henkilökohtaisesti, että hei, tämä on muuten ihan karmea tilanne. He ovat tutustuneet poikkeuksellisen yksityiskohtaisesti, groteskin yksityiskohtaisesti, minkälainen soppa on oikeastaan keitetty. Nyt se on käsillä. Ja kun se on käsillä, niin meillä on ennennäkemätön mahdollisuus lähteä toimiin. Nyt on se tilaisuus, me voidaan todeta, että hei, nyt tämä soppa on kiehunut yli. Nyt tästä ei enää tule soppa. Heitetään se sivulle. Ruvetaan keittämään ihan uutta. Nyt se on mun mielestä mahdollista enemmän kuin koskaan. Siihen päätän tämän sarjan. Menen lähtemään näillä seteleillä Bahaman matkalle varmaankin seuraavaksi. Todennäköisesti en. Ja katsotaan, keksinkö seuraavaa Iisakin kirkkoa. Muutama hetta on pyöritellyt. Niitä voi esimerkiksi X:ssä tai blogissa tulla kommentoimaan, että mitä voisi seuraavaksi käsitellä. Ja edelleenkin suuri kiitos kaikille, jotka opponoivat minua. Kritiikki on rakkautta. Kritiikki on ihan eri asia kuin vittuilu. Sano sen suoraan. Kritiikki asiaa kohtaan, jota sä arvostat, niin se on tärkeää. Se, että sä saat, mä oon eri mieltä, ei se mene noin. Siinä ei ole mitään vihaa tai mitään pahaa. Se on hieno juttu, se on hieno tapa oppia itsestä. Ehkä selviää, että hei kas mä tein väärin. Tai ehkä se on, että joo, tolta kantiltakin asiaa voi katsoa, mielenkiintoinen kulma. Mutta ennen kaikkea se, että on eri mieltä, se on suuri arvo. Ja ehkä siinä on jotain, ehkä tästä voi joku lukea rivin välistä vielä jotain rasismin vastaiseen ajatteluun tai rasismin olemassaoloon tai muotoon, jos niin haluaa kukin omalla tyylillään. Mutta jotta tähän tulee tällainen arvokas yhteiskunnallinen lataus loppuun, niin haluan todeta, mitä määrätietoisimmin sanoin, että minä juon nyt kahvia.